Tämän päivän sateet ovat liikkeellä länteen päin, mutta vielä viikonlopun ajaksi matalapaine jää Etelä-Suomen päälle ja sää jatkuu epävakaisena. Huomenna aamulla etelässä tulee vettä monin paikoin. Samoin Pohjois-Lapissa sataa vettä, mutta suuressa osassa maata se on kuitenkin puoltaista ja aika aurinkoistakin. Ja tulevalla keskivaiheella aurinpäivien serkulla auringonpaisteessa lämpötila kohoaa nopeasti yli 10 asteeseen. Päivällä pohjoisessa enimmäkseen poutasäätä ja aika aurinkoistakin. Ehkä vielä voi Pohjois-Lapissa jokunen tippa vettä tulla. Etelä-Lapissa on usein julkisuuden valokeilassa sekä meillä että rapakon toisella puolella Amerikassa. Joita käytetään äänen pakkaamiseen. Tava MP3 soiti Rio. Suojelupoliisi varoittaa suomalaisia yrityksiä internetvakoilun yleistymisestä. Tietoturvarikokset ovat nykyisin myös entistä vakavampia ja suunnitelmallisempia. Rikolliset ovat esimerkiksi tunkeutuneet suomalaisen huipputeknologiajärjestelmiin ja sitä kautta muualle maailmaan.